Lyhyestä virsi kaunis. Tervetuloa Vallifiemme lauantai-aamu aukes miinus 18. Todella kylmät olosuhteet. Selvä purkkikeli tänään. Krista Pärmätoskella tänään oiva mahdollisuus ottaa jopa osakilpailun voitto, kun Heidi Weng ja Östberg osoitti eilen Toplahissa, että pientä väsymystä kropassa on. Toki on hyvä muistaa, että Norjan päävalmentajan huoltopäällikkö sanoi, että Östberg sekä Weng molemmat kärsi aika huonosta suksesta eilen, ja sitä taustaa vasten voi olla, että tänään tullaan näkemään yllättävän koviakin norjalaisia. Suomalaisittain Kerttu Niskanen, Laura Mononen, Anne Kyllönen, ehdottomasti kaikki odotan, että nousee 10 joukkoon, koska tämä on tyypillisesti suomalaisten kisa. Nuoremmat naiset yleensä väsyy ja meidän kokeneet naiset pystyy kyllä suoriutumaan niin ennen kaikkea omalta päämatkaltaan, että saadaan loistavia sijoituksia. Miesten osalta kilpailu on hyvin erityyppinen, siellä on paljon, todella paljon kovia mieshiihtäjiä ja koko kilpailu tänään voi yllättäen voittaa vaikka Sue Röötte tai Dyrhauk, jotka eivät ole missään nimessä kamppailussa kokonaiskilpailun voitosta. Matin keskittyminen ei ole Utsjukkoviin, keskittyminen ei ole Sundbyhy edelleenkään. Tarkkana pitää olla, mitä Magnificat tekee, mitä Krüger tekee. Pitää pystyä lähtemään heidän kanssa hyvin samoista lähtöasetelmista sunnuntain kilpailuun. Ja ehdottomana tavoitteena olisi, että Magnificat voittaisi noin 12-14 sekuntia yhteensä, jotta pääsisi Magnificat PC tuohon ensimmäiselle 7 kilometrille, koska oletusarvona on, että Magnificat tulee sunnuntaina hiihtämään erittäin kovaa. Toinen nimi myöskin Krugeri, josta huhut kertoo, että hän on todella kova kiipiä, erittäin isolla koneella varustettu kaveri, ja sen takia olisi hyvä, että Krugeri ei lähtisi huomiseen kilpailuun Matin etupuolelta. Todella mielenkiintoinen päivä. Uskon, että joku tuosta kovasta kuusikosta tulee tänään hyytymään. Onko se Hellner, onko se Alex Harvey vai onko se Magnificat? Nämä on niitä nimiä, joita eniten epäilen, että tulevat hyytymään. Norjalaiset ei valitettavasti hyydy. Tönsetti, Krüger, molemmat jäätävän kovassa kunnossa ja säilyttävät varmasti omat asetelmansa. Ei muuta kuin jännittämään.